Moi! Tervetuloa katsomaan meidän ihan ensimmäistä videota. Joo. Tässä videossa me siis näytetään kaikki meidän Sleis-hepat ja Sleis-ukkelit. Ja Sleis-ukkeleilta niin nimet. Ja tietenkin kaikilta. Ja sitten hepoilta niin vuosiluku ja sitten niiden rotu ja nimi tietenkin. Ja sitten me näytetään Jorman asu tietenkin, koska... Joo, mut aloitetaan. Tän nimi on Star ja tän nimi on Donna. Ja näitä on sit 2. Niin, meillä on näitä 2. Ja niin. Ja näiden rotu on Hannoverin hevonen. Mä voin katsoa vuosiluvun. Näiden vuosiluku on 2016 siis sitten. Niin. Oi. Sitten meillä on tällainen. Tän nimi on siis Kristiina. Sitten meillä on tällainen samanrotunen, tällainen Alina. Ja samanlainen. Sitten meillä on vielä yksi tällainen heppa, jonka nimi on Lumi. Siis Luna, anteeksi. Näiden vuosiluku on, jos haluat. Eikö se ole? 2017 Joo. on näiden vuosiluku. Joo. Sitten mennään seuraavaan. Eikö rotu? Ai, rotu. Näiden rotu on Holsteinin hevonen sitten. Seuraavaan. Tän nimi on Rusetti ja tän rotu on Lipitsa. Ja niin. Joo. Tää on tämmösiä pompuloita tuossa ja tuolla. Joo. Ja tän vuosiluku on 2016. Joo. Sitten mennään tähän seuraavaan vielä. Eli tällainen. Ja mun mielestä on siinä hieno, että tällä on niin kuin tällaista pinkkiä tuossa hiuksissa. Eli ne on tollasta niin kuin tollasta hienon näköistä tollasta lehtijuttua tossa. Ja tän nimi on sitten Donna. Unohdin sanoa, eli Donna. Ja Toinen Donna. Ja tän rotu on englannin täysverinen. Joo. Sitten Ja tän vuosiluku aina. on 2007. Joo, eli 2017 on vuosiluku. Tän nimi on Kristo. Ja tää on Ori. Ja tän rotu on Andalusian. Joo, ja me ollaan muuten unohdettu sanoa, että onko nämä tyttöjä vai poikia. Niin ei se nyt ole niin vakavasti, me jostain unohdetaan. Mutta me koitetaan. Meitä on näitä 2. Joo. Ja näiden vuosiluku on 2016 tosissaan. Joo. Sitten meillä on tällainen Polle. Ja tää on tosissaan Ori, eli poika. Ja ton on Quarter. Onks tuo Joo, on se varmaan Quarter. En ole varma, mutta mun mielestä on Quarter. Ja sen vuosiluku on 2017. Ja täällä on tämmösiä naruja tossa. Joo. Ja se on mun mielestä hienoa, kun on tällaisia punaisia. Meillä on näitä 2, ne Joo. on eri värisiä. Ja näiden rotu on Mustang. Ja tän nimi on Lumia ja tän nimi on Rose. Ja siis tuo on 2015. Ja sitten tää tulee sitten myöhemmin semmoseen talvehevonen sarjaan. Joo. Ja se on tulossa Helmikuussa. joo. Sitten, jos vaikka vähän siirtyy. Sitten on tällainen Iida. Iida on tällainen. Heppa, oi. Tällainen. Tää on tällainen aika hieno mun mielestä. Paras tästä on tää. Siis se menee tälleen niinku nää jutut tälleen oudosti. Ja tän tuo, mikä se nyt onkaan, rotu on englannin täysverinen. Ja mikä sitä vuosiluku on? 2016.
Joo, eli tuokin on aika uusi niinku tavallaan. Tän nimi on Täplä ja tää on tamma ja tän rotu on Andalusian ja tässä on tämmösiä täpliä. Joo, tuo on tosi kiva ja tän vuosiluku on 2017, eli tuokin on aika uusi. Ja meillä on täällä tulossa harvinaisiakin sen vuosina. Joo. Sitten tulee tällainen nuppu. Ja tässä on huono puoli se, että tälle ei mene suitset. Jotenka, joo. Ja se on Islannin... Mitä se on? Islannin hevonen, joo. Ja mikä sun vuosiluku on? Se on varmaan aika uusi. Tää on 2014 ja tää on tamma. Joo. Se on tamma. Sitten tulee... Tää on Rambo ja tän rotu on arabialainen ja tää on ori. Ja tän vuosiluku on 1997, eli tää on aika vanha. Joo. Se on ihan sika vanha oikeesti. Tää on meidän eka heppa. Niin onkin. Ja me kyllä saatiin se äidiltä, vai oliko se serkuilta? Niin, papalta. Papalta saatiin ja se oli aika vanha, jos näin voisin sanoa. Sitten tulee tällainen suklaa. Tää on tamma. Joo. Ja tän rotu on Dartmoor. Ja tää vuosiluku on 2008. Eli tää on aika vanha sinänsä. Joo. Sitten tulee Felix. Se on tämmönen pikkuponi, tämmönen pieni. Ja tää on tamma, mutta me pidetään tää niinku orina. niin, koska sille sopii ehkä paremmin Felix. Niin. Ja tän rotu on Dartmoor. Ja tää on tämmönen outo karva, tämmönen jännä. Niin. Tää on aika pieni. Ja tän vuosiluku on 2017. Joo. Sitten tulee tällainen heppa. Tää on Martta. Ja jos moni tietää sen hyvän laulun, että se Martta koira vai se. Joo. Ja Tää on tamma. niin. Ja sen rotu on Hannoverian ja sen vuosiluku on 2012. Eli joo. Sitten tulee Sitten tulee valko. Siinä on tämmösiä hienoja pompuloita tossa. Mutta tää on valko. Ja tää on arabialainen. Tämmönen. Joo. Ja tää on tamma. Ja se näkyy sen rodun. Joo. Ja tää vuosiluku on 2013. Joo. Sitten tulee tällainen kuin Milja. Ja tää on aika söpö. Tää on muuten sitten, no heti sanon muuten, ketkä on varsoja. Niin tää on tuon Rosen varsa. Tän varsa. Joo. Ja tää on Andalusian. Tällainen, onkohan... Niin. Joo. Ja sen äiti olisi... Niin. Ja tää on tämmönen samanlainen. Joo. Mut ne ei vielä ole kertonut tän nimeä. Niin. Ja mun mielestä tää on siinä hieno, kun täällä on tiedätkö tää häntä tälleen vähän. Niin. Mennyt. Ja tää on myös tamma. Ja tän vuosiluku on 2009. Joo. Sitten tulee seuraava. Ja tää on tän Starin varsa. Ja näillä on siinä hyvä, kun sen näköttää tää varsa kuin kummallakin on. Ota näkyväksi. Niin tollanen. Se näkyy sen. Joo. Ja tän nimi on Tähti. Ja tää on myös tää on ori. Se näkyy sen. Ja tää on 2017. Ja tän rotu on Percheon. Ja niin. Joo.
Sitten tulee tällainen lumi. Tää on oikeesti ori, mutta me leikitään, että tää on niinku tamma. Ja joo. Ja tää on siis sen äiti. Näytätkö sitä täältä puolelta? Toista puolelta. Ja tän rotu on Holsteinin hevonen. Ja tän vuosiluku on 2017. Joo. Ja tää on mun mielestä kivan valkoinen tai sellainen. Sitten tulee Aku ja Laku. joo. Meillä on näitä siis 2. Niin. Mut me ei tiedetä näiden rotua. Niin, mutta niiden vuosiluku on 2020. Niin. Eli 4 vuotta vanha. Et ei edes kovin vanha. Sitten tulee tällainen harvinainen ja tää on Helmi. Ei kun Nelli. Niin Nelli. Ja sen on Camargue. Vai miten se lausutaan? Camargue. Tää on tamma. Ja tää vuosiluku on 2011. Joo. Ja tuo on harvinainen. Sitten tulee Vilma. Ja tääkin on tamma. Ja tää vuosiluku on 2018. Ja tän rotu on mertsari. joo, niin. Ja sitten tässä on Mimi, ja tää on ihan järkyn iso. Niin tässä on sen takia se huono puoli, että täällä on liian iso maha. Ja että täällä niinku ei mahu suitset tälleen. Tai mitkään niinku päälle. Niin. Ja se on tamma ja sen vuosiluku on 2012. Ja tää on siretään rotu. Joo. Ja tää on tämmönen isorakenteinen, niin siksi tää ei oo meidän talvialueella. Jep. Muuten se olis. Mutta te ette vielä tiedä, ketä heppoja meillä on talvialueella. Me näytän sitten lopuksi. Sitten kun ollaan ihan kaikki käsitelty. Sitten on tämmönen varsa, jonka nimi on Minttu. Ja tää on tamma. Ja tän vuosiluku on... Onks joku... Oota, mä voin katsoa. Se on 2013 Joo. on tän vuosiluku. Ja tän rotu on arabialainen. Ja tää on siis tän Donnan varsa. Joo. Sitten tulee Muru. Ja tää on taas tää vaikee Camargue. Ja joo. Tän varsa. Joiden vuosiluku on 2011. Ja se on tamma. Joo. Ja tässä oli nämä meidän kaikki hepot, ja meillä on siis näitä yhteensä 30 näistä meidän heppoja, että aika paljon. Sitten me mennään tyyppeisiin. Ja nyt me näytetään tyypit. Kaikissa ei näy vuosilukua, mutta kerrotaan kaikkien ikä. Tässä on Anni ja tää on tämän tallin omistaja. Ja me sitten näytetään, kun nää perheenjäseniä tulee, niin me sitten näytetään ne niin kuin perheet tai silleen aina ketkä kuuluu. Ja tän ikä on 30. Sitten tulee Pertti ja Pekka, ja meillä on näitä 2, ja näiden ikä on molempien 32. Ja sitten tää Pertti on Annin mies, ja sitten tää Tyyppeisiin. Ja nyt me näytetään tyypit. Kaikissa ei näy vuosilukua, mutta kerrotaan kaikkien ikä. Tässä on Anni ja tää on tämän tallin omistaja. Ja me sitten näytetään, kun nää perheenjäseniä tulee, niin me sitten näytetään ne niin kuin perheet tai silleen aina ketkä kuuluu. Ja tän ikä on 30. Sitten tulee Pertti ja Pekka, ja meillä on näitä 2, ja näiden ikä on molempien 32. Ja sitten tää Pertti on Annin mies, ja sitten tää on tallityöntekijä. Joo, eli tässä on tällä hetkellä näiden perhe näkyy. Niin. Täällä vielä tulossa 2 lasta. Sitten tulee Milla ja Milja.
2012 näitten vuosiluku. Ja tää Milja on näitten perheessä. Eli tässä on näitten perhe vielä tällä hetkellä. Ja joo. Ja näitten Millan ja Miljan ikä on 15 vuotta. Joo. Sitten tulee. Tää on Silja. Ja tässäkään ei näy vuosilukua, mutta tää on siellä ratsastuskoulussa tai siellä. Ja tää on 14-vuotias. Tällainen. Ja sitten tää ei oo aito sleisukkeli. Ei oo. Mutta ja sit täällä ei oo kypärää, vaan täällä on tämmönen hattu. Sitten on tällainen Jemina, ja tää on näistä vanhin tällainen vähän niinku ratsastaja. Tää on 17-vuotias, siis 16-vuotias. Ja joo, tällä ei näy mitään vuosilukua. Tääkin on semmonen ratsastuskoululainen. Joo. Ja tietenkin Miljakin on. Tää Millakin on, ja sit se Miljakin on, mut se on vaan se Annin lapsi. Mut toi Milla ei oo Annin lapsi. Sitten tulee Niko, ja tää on ton Annin poika. Ja tää on 7-vuotias. Ja siis Pertin ja Annin lapsi. Niin. Ja tässä on niinku näitten perhe. Niin. Ja tää Niko ei pysty ratsastaa, koska jalat ei liiku sillä. Niin, ja se käy niinku aina kattoo niitten siiliä, kuten meillä on täällä tällaisia siilejä, niin se aina kattoo näitä, tulee kattoo näitä siilejä. Otetaan tältä alueelta. Sitten tulee Mia. Ja tää Mia on 22-vuotias. Et ei kauhean vanha. Ja tää on tän tallityöntekijä niinku sellainen, joka tekee aamuisin ja iltaisin niinku siivoo tällaisia karsinoita ja tällaisia. Ja tän vuosiluku on 2009. Joo, eli 2009. Sitten viimeinen ukkeli. Tän nimi on Isa. Ja Kautta Jorma. niin, tää on 25. Ja tän vuosiluku on 2013. Joo. Me näytetään nyt nää Jorman vaatteet. Eli Jormalla on tällainen perukki. Sitten sillä on tällainen paita. Sitten sillä on tällainen hame ja sitten tällainen vyö siihen. Sitten sillä on niin kuin tällainen, jos vaikka siltä meneekin, niin sitä on vara. Mutta tässä oli meidän kaikki sleisepat ja tälleen, mutta nyt me näytetään, Mitkä on tallialueella. joo. Eli tallialueella. Eli nyt me näytetään näin. Tallialueella. Eli tällainen Stara ja tähti. Otan nyt näytetään. Sitten Muru ja Iida. Sitten on Kriston. Sitten on Rose. Ja mikä tää on? Sitten on Lumia. Joo. Sitten on Rambo. Sitten on Kristiina. Luna ei ole tallialueella. Joo. Sitten on Martta. Ja jos ei mitään. Sitten on Täplä. Ja sitten on Felix. Me voitais näyttää, mitkä menee tonne tallille, mutta ei kuvata sitä. Eli tää menee tonne sisäkarsinaan. Tää menee ulos sisälle. Tää menee ulos, tää Martta. Sisälle, koska se on niin vanha. Sisälle. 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 Ulos. Ulos. Sisälle. Nyt me näytetään kaikki hepat kerralla. Tässä on nämä meidän kaikki sleis-pukkelit. Oho.
Ja hepat. Niin. Ja varsat ja ponit. Ja sit kun meillä on, tässä on 10 tilaajaa, me näytetään meidän kaikki suitset, satulat. Sitten kun meillä on 10 tilaajaa, Ai, niin sorry. sitten on Felixin maili. Niin, se oli just silleen, että sit kun meillä on 10 peukkua, niin me esitellään nuo meidän satulat. Niin. Ja mikä se olikaan? Niin, tilatkaa kanava ja laittakaa peukut. Tai silleen. Ja Moikka!